ja se on se juttu, joka ajaa minut eteenpäin urallani ja motivoi suuresti tänään ja huomennakin. Moi! Mä oon Stella Microsoftilta ja parasta mun työssä on se, että mä voin joka päivä olla tosi ylpeä sitä kaikesta, mitä teknologia voi tehdä paremman tulevaisuuden ja puhtaamman maailman eteen. Ja Microsoft on tosi iso yritys ja meillä on samalla myös iso vastuu tehdä asioita oikein. Myös ympäristöasioissa meidän pitää toimia suunnannäyttäjänä ja johtajana. Ja Microsoft on asettanut tavoitteeksi, että jo vuonna 2018 yli puolet meidän kaikkien datakeskusten energiatarpeesta tulisi uusiutuvista lähteistä, eli vesi, tuuli ja aurinkovoimasta. Ja tämä on kyllä tosi makea juttu, koska puhdas energia, se on kaiken A ja O sille, että myös meidän lapset ja lapsenlapset saavat nauttia puhtaasta ilmasta, vedestä ja ympäristöstä. Meidän tuotteet ja palvelut edistävät kestävää kehitystä monella eri tavalla, monissa eri organisaatioissa ympäri Suomea. Ja tätä mä saan itse olla mukana edistämässä ja ajamassa näitä asioita läpi. Ja se on kyllä tosi hienoa. Kun mun omat lapset kysyvät minulta, että hei mamma, mitä sä teet työksesi? Niin mä haluan aina pystyä vastaamaan rehellisesti, että mä teen mun oman osuuteni sen eteen, että teillä olisi vieläkin parempi ja puhtaampi maailma. Ja se on se juttu, joka ajaa minut eteenpäin urallani ja motivoi suuresti tänään ja huomennakin.